Tervehdys kansalainen. Tänään minä kysyn nykynuorisolta, kuka on heidän lempi YouTubettajansa. Ja yli kaiken voittajaksi tuli Bettina. Mutta kysymys kuuluu, kuka on lempi YouTubettajasi ja miksi juuri Bettina? Päivää. Se on Jusu täällä taas internetmysteerien parissa. Ja tänään me selvitetään, onko yksi Bettinan kuuluisimmista lausahduksista totta. Saako näillä laseilla kyrpää? Me voidaan ehkä matemaattisesti selittää, saako Bettina kyrpää. Okei, eli me otetaan 10/10 mies. Niin kuin se on tosi komea Justin Bieber. Ja sitten me otetaan pois, kuinka kumma Bettina on. Ja Bettinahan on semmonen 3/10. Ja sit tulee 7, mistä me otetaan tietysti arvonlisävero pois, totta kai, josta tulee 5.32. Kertooks tää sulle mitään? No ei vittu mullekaan. Eli suunnitelma on tämä. Koska me hukattiin meidän kyrpälasit, Pepe tässä näin päättää, saako niillä laseilla kyrpää vai ei. Eli meillä on siellä paperi. Me laitetaan tänne kyllä. Mun vitun mahtavalla käsialalla. Joo, ja ei. Sitten me laitetaan 2 palaa omenaa. Herkku, josta Pepe tykkää. Pepe näyttää, että sä tykkäät siitä. Noi, me laitetaan ne kyllään ja eihin. Ja se pala omenaa, mihin Pepe menee ensin, on vastaus. Koska Pepe on kaikki tietävä. Vastaus on ehkä.